Kun oma naama löytyy tuolta iltapäivälehtien kannesta, niin se oli uusi tilanne, joka tuntui hyvin epämiellyttävältä. Kyllä mä aika sisukkaasti yritin ja hymyssä suin mennä töihin joka päivä ja niin kun näyttää urheilijoille myös sillä omalla esimerkillä, että ollaan tämmöisten asioiden yläpuolella. Vihapostia tuli aika reilusti, mutta että loppui hyvin, kaikki hyvin. Me valmistauduttiin juuri maailmancupin finaaliin ja se oli viikon päästä tästä artikkelin ilmestymisestä. Sen takia mä itse halusin rauhoittaa sen tilanteen, että mä en halunnut alkaa sitä kauheasti kommentoimaan. Ja sitten se, että olisin pystynyt tuomaan asiat faktoina esiin, olisi vaatinut sitä, että oltaisiin yksittäisten urheilijoiden asioita alettu ruotimaan julkisesti. Mä en halunnut ryhtyä siihen. Se tilanne oli kaiken kaikkiaan haastava. Mä valmistan joukkuetta maailmancupin finaaliin, joka on Brasiliassa ja meillä on pitkä matka edestä ja tilanne on ihan kaoottinen tässä nimenomaan tämän joukkueen ympärillä, jolla ei ole mitään osaa eikä arpaa tähän asiaan, niin oli aika kammottava. En kokenut todellakaan olevani mikään julkisuuden henkilö tämän jutun ilmestyessä. Ja sitten kun oma naama löytyy tuolta iltapäivälehtien kannesta, niin oli hetken sellainen olo, että viitsinkö nyt mennä tuohon lähiprismaan. Tunnistaako ihmiset mua siellä? Se oli uusi tilanne, joka tuntui hyvin epämiellyttävältä. Mutta se meni tietenkin nopeasti ohi. Kukaan ei kaupassa tunnistanut. Vihapostia tuli aika reilusti. Senkin pystyy sivuuttamaan ja nykyään voi sitten laittaa erilaisia estoja, ettei pystytä, mutta kun ei ollut tämmöistä tilannetta ollut koskaan aikaisemmin, ei ollut tarvetta, mutta tämän myötä sitten kylläkin. Yhteistyö on alkanut jo hänen voimisteluurallaan, että olen ollut siinä koreografina hänen rytmisen voimistelun aikanaan. No olihan se harmi ja inhottava. Ja just Titan läheisten puolesta tietysti oli paha mieli. Mutta hyvin mun mielestä Titta siitä selvisi. Kyllä. Mä oon tuntenut Titan siitä asti, kun mä oon ollut 8-vuotias. Eli ollaan tosi kauan tunnettu ja tehty yhdessä töitä. Et totta kai se satutti ja tuntui tosi pahalta ja varsinkin kun sen näki, miten se vaikutti Tittaan ja miten rankkaa se oli hänelle. Ja tosi ylpeä Titasta sillä tavalla, että hyvin hän hoiti asian ja kaiken ja pystyi valmentamaan ja näin, mutta eihän se kivaa ollut. Te teette kädet eri lailla. Riina tekee täältä koukun kautta ja Masa tekee suorana. Masa enemmän koukun kautta. Haluaisin olla semmoinen valmentaja, joka pystyy auttamaan heitä saavuttamaan ne omat tavoitteet. Että mahdollistamaan sen, että he saa tehdä sitä, mitä he haluaa. Alussa mä olin tosi kiinnostunut siitä yksilön kehittämisestä ja yksilön fysiikan kehittämisestä nimenomaan. Että nyt viime vuosina voimakkaasti on tullut tämmöinen kokonaisvaltainen valmentautuminen ja valmentaminen, ihmisen valmentaminen ja kun nämä urheilijat on ihan normaalia ihmisiä omine ongelmineen ja se on todella tärkeä asia, että millä mielellä valmentaja menee paikalle, että urheilijat heti tekee omaa tulkintaa samalla lailla kuin valmentaja tekee urheilijoista, että tavallaan se oma olo ja olemus olisi sitä samaa, mitä sitten toivoo heiltä. Parempi? Se ei ole koskaan ollut minulle mikään ongelma, että joku ei pidä minun valmennuksesta.
Tai esimerkiksi se, että joku pitää sitä liian vaativana. Sehän on normaali asia ja vaan pieni osa voimistelijoista syttyy nimenomaan siitä vahvasta kilpailullisuudesta ja siitä, että saa todella haastaa itseään joka päivä. Että mä oon niin kuin sinut sen asian kanssa. Se jalkojen siirto tarkasti samaan suuntaan. Eka, toka yhteen ja sieltä ympäri. Mutta sitten se, että urheilijoita olisi kohdeltu huonosti tai se, että meidän joukkueessa tai seurassa hyväksyttäisiin jonkinlainen epäasiallinen kohtelu urheilijoita kohtaan, niin se ei missään tapauksessa pidä paikkaansa. Ja väitteet, joita siinä oli, että lopettamisia olisi paljon ja muuta, kun ei millään lailla niin kuin pidä paikkaansa. Että se oli siinä ikävää. Illuusio, vartalo tiukemmin, voimakkaammat kädet, isommat ne liikkeet, isompi se vaihtelu alas ja ylöspäin. Tietysti se oli niin kuin silleen harmi, että siinä meni hirveästi energiaa tietysti sen asian niin kuin puolelle. Mä yritin siinäkin vaiheessa selvittää, että mä keskityin siihen omaan ja joka kerta siellä salilla oli kuitenkin hyvä mieli, vaikka välillä niin kuin ennen salia ei ollut niin hyvä mieli. Mutta joka kerta sitten siellä se niin kuin urheilu ja motivaatio ja se, mitä ne urheilijat teki, niin käänsi sen aina positiiviseksi. Vaikka kohu oli kova, niin silti se työnteko onnistui ja tosi hyvin siellä salilla. Mä tulin päätoimiseksi 2010 ja mä olin 25-vuotias silloin, mutta en mä silloin sitä ajatellut, että olinko minä valmis. Mutta nyt kun katsoo taaksepäin, niin kyllä siinä varmasti olisi ollut hyvä, että olisi ollut kokeneempia valmentajia apuna. Valmentajana joutuu vastuuseen paljon sellaisista asioista, joihin ei esimerkiksi osata mitenkään varautua, että siinä kohtaa se kokemus olisi niin kuin äärimmäisen tärkeä. En osannut kommunikoida ja huomioida vanhempia ehkä sillä tavalla, kuin olisi pitänyt, ja opin sen sitten ikään kuin kantapään kautta. Mutta että sekin on asia, joka sitten iän myötä ja oman vanhemmuuden ja kaiken myötä tulee niin kuin tutummaksi. Se on tärkeää, että kaikilla on yhteinen tavoite, että vanhemmilla ja valmentajalla ja urheilijoilla on aina yhteiset tavoitteet, että ei pitäisi tulla mitään vastakkainasettelua, mutta kyllä aika ajoin tulee. Teidän eturyhmän aika oli vähän eriaikainen sen hypyn jälkeen nousu. Emmillä ja Siirillä oli paljon paremmat hypyt. Minä toivoisin sitä, että sitä niin kuin osaamista ja kokemusta tuotaisiin nimenomaan sinne lasten valmennukseen tämmöisissä varhaisen erikoistumisen lajeissa. Että mä näen sen äärimmäisen tärkeänä ja isona ongelmana sen, että näin ei joka paikassa ole. Olen kuullut Till Havsia tietysti monissa konserteissa ja se on niin mahtipontinen ja jokaisessa konsertissa huomannut, että se on niin kuin todella niin kuin yleisöön myös niin kuin menevä. Kyllä jotenkin aika traagista se, että kun mä selitin niin kuin sitä, että mitä mä näen, niin kuin, että tämä on niin kuin se, että vastaan tulee myrskyjä ja vastoinkäymisiä, mutta niin kuin omalla tavallaan sen, että uskoo siihen, mitä tekee ja menee lujaa sen mukaan, mitä niin kuin itse kokee ja tuntee parhaakseen ja luottaa siihen. Ja sitten tulee haasteita ja tällaisia vastoinkäymisiä ja niitä mä en odottanut, mutta niitäkin tuli. No kyllä mä niin kuin haluan uskoa, että kyllä on seurannut hyvääkin. Että mä oon saanut todella paljon uusia kontakteja niin kuin eri aloilta,
urheiluihmisiltä, toimittajilta, ihan yksityishenkilöiltä ja sitten tietenkin niin kuin urheilijoita ja minua tämä on lähentänyt. Se on kyllä hyvä siinä. Ja sitten todella kun on vaikeaa, niin pitää keskittää kaikki energia että niin kuin olennaiseen. Niin mä uskon, että meidän niin kuin valmentautuminen on senkin takia sujunut äärimmäisen hyvin kuitenkin tämän kevään aikana. Et ei ole ollut aikaa niin kuin ajatuksen harhailla, vaan silloin kun ollaan tehty töitä, niin ollaan keskitytty olennaiseen. Loppu hyvin, kaikki hyvin.